Tänään on vappupäivä Suomessa, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Se on iso juhla Suomessa, mutta tänä vuonna sitä vietetään varmasti vähän toisella lailla kuin tavallisesti, vai miten? No se on nyt ollut tätä eristäytymistä ja sillä tavallahan se on erilaista, koska yleensä vappua vietetään isossa ryhmässä, sanotaanko näin. Joo. Onko vappu hyvä aika myös ravintoloille Suomessa? Perinteisesti on erittäin hyvä. Se on varmasti niin kuin joulun ajan ohella, se on varmaan niin kuin kevään tärkein ravintola-aika. Mitä vappu merkitsee tänä vuonna ravintoloille? No, ne ravintolat, jotka ovat myyneet ulos niin kuin takeawayta, niin niillä on ollut tosi kiirettä. Eli ihmiset on halunnut tukea ravintoloita ostamalla tämmöisiä vappukasseja, jossa on vappulounaita ja vappuruokaa, niin niitä on mennyt tosi paljon. Mutta kaikki ravintolathan eivät pysty siihen, että he myyvät ulos. Varmasti eivät. Miten ravintolat ovat pärjänneet tähän asti? Auttaako se ulosmyynti tilanteesta myös ulos vai eikö kovin paljon? Se on hyvin marginaalinen sen merkitys. Eli vain hyvin pieni osa ravintoloista pystyy tekemään ulosmyyntiä. Eli kokonaisuutta ajatellen, niin se on niin kuin alaa ajatellen, niin se on hyvin merkityksetöntä. Se saa paljon julkisuutta, mutta sen merkitys on pieni. Onko muita keinoja, mitkä nyt erityisesti sulkemisen aikana ovat tulleet esille? On ollut tämmöisten lahjakorttien myynti ennakkoon, että sitten kun joku päivä taas ravintolat on auki, niin sitten on mahdollisuus käyttää se lahjakortti. Se on ollut yksi selkeä keino. Eli useat sadat ravintolat on käyttänyt tämmöistä keinoa. Mutta siihenhän tietysti liittyy asiakkaalle riski, että onko sitä ravintolaa enää olemassa sen jälkeen, kun ravintolat on mahdollisuus avata. Totta kai. Olen kuullut, että Suomessa eräistä supermarket-myymälöistä pystyy myös ostamaan ravintolaa ruokaa mukaan. Miten se toimii? Se toimii itse asiassa aika hyvin, eli kysyntä marketeista on ollut ravintolaruoan osalta aika hyvä. Ja sekin on tavallaan täysin uuden logistisen systeemin rakentaminen. Mutta näitä marketteja esimerkiksi Helsingin alueella on ehkä 5, jotka on halunnut ottaa ravintolaruokaa valmisannoksina myyntiin. Et ei sekään mikään suuri ilmiö ole. Ja mitkä ne ravintolat ovat, mitkä myyvät näihin 5 esimerkiksi? Ei taida yksikään myydä kaikkiin. Se on market-kohtaista. Eli sen mä tiedän, että ainakin Henri Alénin ravintolat, kuten Finjävel, niin on myynyt ainakin muutamaan. Miten se käytännössä toimii siis, kun mä lähden tuonne myymälään, niin mitä mä sieltä saan? Samanlaisen takeaway-boksin, kuten mulle toimitetaan kotiin tai voin itse hakea ravintolasta, vai miten se toimii? Se on aika pitkälle samanlainen kuin se takeaway-annos tai sitten Wolt tai Foodora, jotka täällä toimii, niin se on hyvin samantyyppinen annos. Eli näiden kotiinkuljetusfirmojen, niin kuin Wolt ja Foodora, niin niiden myyntihän on kasvanut ihan valtavasti. Joo, meillä sama. Ja ongelmana on ennen kaikkea se, että ne ottavat aika ison palkkion siitä, eli peräti 25% kokonaislaskusta menee siihen palvelukseen ja se on liikaa meidän ravintoloilla ja on taas
synnyttänyt uusia palveluita, mitkä sitten toimivat toisella lailla ja ovat vähän halvempia. Miten Suomessa? Ihan vastaavasti. Täällä se välitysprosentti on 20-30%, riippuu volyymistä. Ja sen takia on syntynyt uusia järjestelmiä myös. Meillä on tänään ensimmäinen päivä toukokuuta myös merkityksellinen päivä siinä mielessä, että tänään avataan aika moni ravintola uudestaan näin, että istumapaikkoja on harvemmin ja erityisemmin kun sää on aika hyvä tänään, avataan terasseja. Miten Suomessa, milloin taas pystyy ravintoloita ruvetaan avaamaan? Se on hyvin epäselvää. Kaikenlaisia huhuja liikkuu. Että seuraavan kerran nyt sitten Suomen hallitus kokoontuu neuvotteluihin huomenna, anteeksi ylihuomenna. Ja ravintoloiden asia pitäisi olla yksi näistä asioista, mutta hallitus ei ole saanut minkäänlaisia päätöksiä sulkemisen jälkeen. Ei ole saanut ravintoloiden suhteen minkäänlaisia päätöksiä aikaiseksi. Odotukset on sellaiset, että jos ruvetaan nyt löyhentämään erilaisia säännöksiä, niin ravintoloiden osalta on todennäköistä, että aloitetaan terasseista. Mutta mitään varmuutta asiasta ei ole. Miten tukitoimet? Meillä Virossa on näin, että mikäli ravintolan liikevaihto on pudonnut yli 30% ja mikäli kolmannes osalle työntekijöistä ei riitä töitä, niin kahden kuukauden ajan on pystynyt anomaan tukea, mikä toimii sillä lailla, että 30% työntekijän palkasta maksaa ravintola ja 70% valtio. Se on väliaikainen ratkaisu vain kahdelle kuukaudelle ja tulevaisuus on aika epävarma. Miten Suomen valtio on ravintoloita tukenut? Tuntuu siltä, että Viron malli on samantyyppinen kuin Norjassa ja Tanskassa. Suomessa ei ole mitään tämän tyyppistä olemassa. Edelleen vaan siitä keskustellaan, siihen liittyy lupauksia, sitä tutkitaan ja niin edelleen, mutta hallitus ei saa tässä asiassa päätöksiä aikaiseksi. Ja ainoa tuki, mitä ravintoloilla on ollut mahdollisuus hakea, on kehittämistuki. On Business Finland-niminen organisaatio, jonka tehtävä onkin myöntää rahaa 10 000–100 000 euroa erilaisiin yrityksen kehittämisasioihin. Mutta nyt sitten kaikki yrittää keksiä kauheasti, miten kehittää ravintolaa, jotta sellaisen saisi, mutta sen saamisen edellytykset on aika tiukat. Mutta mitään tämän tyyppistä ratkaisua, jossa esimerkiksi tuettaisiin työllisyyden näkökulmasta ravintoloiden olemassaoloa tai ymmärrettäisiin, että ravintolat muodostaa pitkän hankintaketjun ihan sinne niin kuin pellolle asti, että siellä on laitetoimittajat ja siellä on siivousfirmat ja siellä on huonekalupuoli, siellä on kaikki raaka-aineet, siellä on tukut, siellä on tuottajat siellä maaseudulla. Koko tämä ketju on nyt pulassa, suuressa hädässä ja hallitukselle on yritetty viestiä sitä, että tästä seuraa ei vain ravintoloiden konkurssiaalto, vaan myös koko hankintaketjun konkurssiaalto, sinne maaseudulle asti. Te olette jo kirjoittaneet kirjeen hallitukselle, minkä allekirjoittivat jopa 100 ravintolaa, ja sitten te suunnittelitte jopa pientä mielenosoitusta eilen. Se kuitenkin ei tapahtunut, eli onko hallituksessa jotakin tapahtunut?
Se avoin kirje Suomen hallitukselle, se tehtiin hyvin nopeasti. Parissa tunnissa saatiin noin 100 allekirjoittajaa. Ja allekirjoittajat ovat juuri tästä koko hankintaketjusta. Eli se ei ollut pelkästään ravintoloita, vaan myös sieltä hankintaketjusta. Mutta siihen käytettiin pari tuntia aikaa ja 100 oli tavoitteena ja se saatiin. Ja sillä on ollut vaikutusta. Asia on saatu sillä tavalla, se on ollut yksi keino saada asiaa ja painetta sinne hallituksen suuntaan. Mielenosoitus, joka oli ajateltu eiliseksi, se oli myös hyvin nopea. Ideasta toteutukseen ehkä liian nopea, koska siinä olisi pitänyt saada myös henkilökuntaa mukaan. Ja koska henkilökunta on lomautettuna, niin heidän saamisensa mukaan osoittautui liian vaikeaksi näin nopealla aikataululla. Ja sitten henkilökunta, jotka ovat parhaillaan töistä keittiöissä, niin heillä oli juuri samaan aikaan eilen näiden vappukassien valmistus ja jakelu. Eli jos sunnuntain aikana tai ensi viikon alussa hallitus ei saa mitään päätöksiä aikaiseksi, niin meillä on nyt organisaatio valmiina ja mielenosoitus syntyy varmasti. Mitä mieltä olette tilanteesta vierailijoiden kannalta? Meillä täällä pelätään kovasti, että elämä ei ole koskaan enää entinen siinä mielessä, että ihmisten ajattelutapa on jo muuttunut ja muuttuu vielä kovasti ja ravintoloille yksinkertaisesti ei riitä väkeä. No, lähdetään nyt esimerkiksi tästä liikkeelle, mikä on Suomen ja Viron välinen liikenne. Se on niitä asioita, joita hallitus on ennakkoon ilmoittanut, että hallitus pohtii, miten avataan myös laivaliikenne Helsingin ja Tallinnan välillä. Että tässähän saattaa käydä niin, että meillä pysyy edelleen ravintolat kiinni, mutta meiltä lähtee sitten ihmisiä Tallinnan terassille. Mutta se, miten kuluttajan tottumukset tässä muuttuu, niin se on ihan selvä asia, että palataan taas enemmän kotona syömiseen. Ei välttämättä tehdä enemmän ruokaa itse, ehkä niinkin käy, mutta että ravintoloista tilataan ruokaa aina enemmän ja enemmän kotiin, ja se tuo sitten painetta siihen, että syntyy näitä virtuaalikeittiöitä, tämmöisiä cloud kitchen tyyppisiä ratkaisuja, että on vaan keittiökeskittymä, jossa sitten yksi tai useampi ravintola tuo sieltä ilman ravintolasalia, niin tuo sitten ruoan kotiin. Mutta se, miten tässähän menee nyt aika pitkään ennen kuin luottamus palaa siihen, että ihmiset uskaltavat istua toisen tuntemattoman ihmisen viereen, niin tässä saattaa mennä hyvinkin pitkä aika ennen kuin se luottamus on palautunut. Miten meillä on ongelmana se, että kovin paljon ei ole säästetty ja aika iso osa ihmisistä on elänyt yhdestä palkkapäivästä toiseen ja säästöjä ei ole kovin paljon kerääntynyt, minkä takia niin kuin kaikki semmoinen, mikä on vähänkin enemmän luksusta tai viihdettä, ennustetaan, että sitä käytetään aika paljon vähemmän. Suomessa elintaso on toista luokkaa. Voiko ravintoloiden vierailu jäädä kuitenkin kiinni siihen, että ihmiset eivät halua satsata niin paljon viihteen enää kuin tekivät aikaisemmin? Tästä yhteiskunnan sulkemisestahan nyt selvästi aiheutuu, tästä syntyy myöskin lama. Ja tästä saattaa syntyä myös massatyöttömyyttä. Et mä olen itse ennustanut ja laskenut sen mukaan, miten meillä on ennustetaan bruttokansantuotteen laskemista, niin se tarkoittaa meillä vähintään
puolta miljoonaa työtöntä. Todennäköisesti se voi olla huomattavasti suurempi. Se tarkoittaa myös sitä, että ostovoima kaiken kaikkiaan koko väestöpohjalla niin romahtaa. Eli tässä on hyvin monia tekijöitä, ei pelkästään niin kuin lifestyle-kysymyksiä, vaan myös vakavia taloudellisia asioita, jotka tulee heikentämään ostovoimaa, ja se ohjaa myöskin sitten käyttäytymistä. Ostokäyttäytymistä ja myöskin ravintoloiden ikään kuin ravintolakäyntien vähentymistä. Tietysti se johtaa siihen, että ala reagoi nopeasti, tulee paljon uusia konsepteja pikaruokapuolelle. Ja sen tyyppistä niin kuin edullisia ruokakonsepteja. Puhuit jo muutamalla sanalla matkustamisesta. Miten yleinen mieliala? Meillä pelätään, että ihmiset eivät halua matkustaa pitkään tämän poikkeustilan jälkeen edes kotimaassa, puhumattakaan ulkomailla. Mikä on mieliala Suomessa? Onko se todennäköistä, että Suomesta ei haluta tulla edes Tallinnaan? Nyt on hirveän paljon kiinni myöskin siitä, että mitkä rajat aukeaa ja millä aikataululla. Et on hyvin todennäköistä, että tämä Talsinki-ajattelu ja Suomen ja Viron yhteys, että se on nyt varmasti se ensimmäinen raja, joka avataan. Se ei ole Suomen ja Ruotsin vastainen raja, eikä se tule olemaan myöskään Suomen ja Venäjän välinen raja. Että kyllä se ensimmäinen kokeilu tapahtuu. Me nähdään nyt sitten aika nopeasti, mitä tässä tulee tapahtumaan matkustajaliikenteen osalta sitten Suomen ja Viron välillä. Se kertoo varmaan aika paljon siitä, että minkä tyyppistä, miten tämä on nyt vaikuttanut silleen niin kuin pysyvästi. Lentoliikenne, mä en usko, että se aukeaa tämän vuoden puolella juuri mihinkään. Voisin kuvitella, että lentoliikenteen, pidemmän matkan lentoliikenteen edellytyksenä on se, että tämä virus katoaa kokonaan tai sitten syntyy rokote. Että on hyvin vaikea kuvitella, että lentomatkustaminen ja turismi sillä tavoin niin voisi alkaa lainkaan ennen kuin on rokote tai sitten virus on kadonnut. Kiitos Eero-Pekka. Oli mukava keskustella naapurin kanssa. Yleensä oli tapana tulla käymään, mutta nyt ei vähän aika onnistu. Mutta eiköhän pian tavata.